Moi! Multa pyydettiin tuohon tähän kalenteriin vähän hauleja tai maanopälätysvideoita ja kaikkea semmoista pientä, mutta meikäläinen ei oikein keksinyt niistä mitään yhtä erityistä. Voi olla, että mä keksin sitten jatkossa lisää, mutta tällä hetkellä tää on tämmönen hauli kautta pölötys kautta jotain video. Älkää välittäkö mun otsatukasta, se on vähän tollanen, koska mä en oo kuivannut sitä, se on luonnostaan tollanen, kun sen antaa kuivua. Joten se on vähän and fuck that ja niin edespäin. Niin se on vähän, sorry. Jos tullaan vähän tänne päin. Eli nämä asiat, koska mä en oikeesti shoppaile paljon niin kuin kaikkea muuta. Kun en mä oikeastaan meikkejäkään shoppaile, jolle on ihan pakko saada jotain uutta, niin sen takia mä en näitä hauleja kauheasti tee. Ehkä tulevaisuudessa, jos mä joskus olen vähän enemmän varakas, niin niitä tulee, mutta niitä ei keräänny mulle hirveesti. Mutta mä nyt keräsin tässä, tää on sanottaisiko viimeisen puolen vuoden ajalta hauli. Toi, suurin osa näistä on silleen aika lähiöiltä, mutta jotkut on silleen niinku way back. Niinku siellä jossain. Eli mä en oikein edes tiedä mistä aloittaa. Aloitetaan nyt vaikka tästä. Mä en muista puhuinko mä tästä ollenkaan silloin kun mä tän ostin. Eli tää on itse ruskettavaa. Ja tää on Sinless Sun. Ja mä ostin tätä ihan vaan sen takia, koska mä luin Saaran blogista just tosta noista kauneusmessuista, että siellä myytiin näitä ja se tykkäsi tästä tosi paljon silloin joskus tai kehu tätä jotenkin niin se meni. Ja sitten mä olin siellä SM-kisoissa kauneusmessuilla Helsingissä ja sit mä huomasin, että me vaelleltiin kisojen jälkeen tosi nopeasti se alue läpi, niin sit mä olin, että ei, tuolla on mistä Saara puhuu. Ja mä en päässyt vielä kokeilemaan tätä, mutta ton näköinen, ja tää on tempting, eli siis varmaankin se vaalein sävy. Mutta ajattelin kokeilla tossa sitten joulukuun jälkeen. Mutta nyt mun jalat on välillä ollut niin kuivat ja huonossa kunnossa, mä en oo uskaltanut sheivata niitä, niin se ei kauhean kivalta näytä, jos on karvaset, mutta ruskeat säädöt. I don't think so. Ja siitä tulikin mieleen, että mulla on tänä talvena ollut jotenkin aivan uskomattoman kuiva iho. Mulla ei ole ikinä aikaisemmin, mulla ei ole todettu mitään atopiaa tai mitään. Mutta mulla tulee välillä semmosia, että kun tulee suihkusta, on vähän aikaa paikallaan, niin sit huomaa, että täällä on aivan järkyttävät määrät kaikkea punaisia läikkiä. Mulla on käsivarret täynnä semmoista punaista pilkkua, mä en tiedä näkyykö se. Ja taipeessa. Ja sit mulla on tässä kohtaa, niin kuin just niistä kohdista, missä menee, mulla rinsikat eli tässä. Ja sitten olkaimien kohdalla, niin kuin täällä, niin aivan järkyttävät semmoset kutia. Ja sääret, ne on siis saakeli. Niin musta tuntuu, että mikään ei auttanut, koska tosi monissa on hajusteita ja kaikkea semmoista, että mulla kutia. Niin mä en halunnut pistää mitään, missä on överihajusteita. Ja mulla on ikävä kyllä Bodyshopilta vaan Duo Butteri ja sitten niiden persikkavoide pullossa. Ja sit mä olin, että mitä mä teen, mulla on ihan kauheat läiket tässä ja mun pitäisi mennä töihin ja siinä on niinku tämmönen kaulaaukko siinä paidassa tai joku tämmösen mä pistin sinne, että asiakkaat kattoo mua ihan pahasti. Sitten mä menin ja otin sieltä testeristä meidän Aloe Body Butteria ja pistin sitä vähän sen tähän ja ei mitään. Siis se niinku loppui se kutina, rauhoittui se iho ja sen samana päivänä mä olin sitten, että mun on pakko ostaa tää tälle talvelle. Tää on herkälle iholle. Niin kuin tossa lukee, tästä kyllä vaihtuu toi kuva, jolle ei ole vaihtunut jo jossain paikoissa tämä kuva. Ja sitten se tulee tähän lukeen, että mikä se on. Mutta tää on Aloen vartalovoi. Ja tää on ihan tän näköistä.
Tää on semmoista ei paksuinta eikä kevyintä. Ja tässä tosiaan ei oo hajusteita eikä väriaineita eikä parabeeneja eikä mitään. Meidän koko aloesarja on semmonen, joten senpä takia mä ostin tämän ja tästä mä oon tosiaan tykännyt ja tää helpottaa tosi paljon mun ihooni silloin kun se kutiaa, joten suosittelen hyvin paljon. Anteeksi, mulla on hiuksia koko ajan silmillä. Suosittelen ostamaan tätä, jos mikään ei oo toiminut. Ja nää maksaa 18,50. Tää oli jonkun parinkympin päälle siellä messuilla. Sitten vielä kauempaa, tää oli jo ennen SM-kisoja. Mä kävin Jaakon kanssa Helsingissä. Me mentiin, se aukesi tosi myöhään. Eli joskus 4 tai jotain semmoista. Ja me kerättiin käymään syömässä. Me käytiin Jumbos. Ja siellä oli Inglotin piste. Ja mä en ollut ikinä aikaisemmin nähnytkään Inglottia missään. Niin kuin livenä muistaakseni. Ja mä olin ihan, että oot tosissasi. Mä oon ihan kauhean dramaattinen, kun mä oon kavereiden kanssa tai Jaakon kanssa jossain ostoksilla. Ja sit jos mä näen jotain, mitä mä oon aina halunnut käydä kattoon, mutta ei vaan ole lähettyvillä kautta jotain. Niin sit mä teen aina silleen ja Jaakko on mitä, mikä on vielä? Mutta kato, Inglotin piste. Ja mä menin sinne ja me valittiin tämmöset napit. Siellä oli eri kokoisia paletteja eri muotoisissa lävissä. Mä en tiedä, miten mä sain nää täältä teille pihalle. Mä en nimittäin kuollaksenikaan muista, mitä näissä oli. No, nää pitäis kuitenkin saada pihalle. Ja mä näytän nytten. Mä toivon, että te näette. Ja osaatte sitten mennä vaikka ostaa, jos haluatte. Niin tässä on, nää on oikeasti tosi niinku, nää on lämpimän ruskeita. Eli tässä on 3 tässä napissa. Vaalea, keskiruskea, tumma. Sitten on tommonen glitteri, härpäke, kultainen. Sitten on ihan vaalea. Tää on tämmönen hohde. Tai siis, no... shimmeri. Niinku ajatellaan, että kulmaluulle tai jollekin, niin se on toi. Sori, tää on ihan shidinen tää. Ja sitten tommonen poskipunainen, tää on semmonen vanha ruusu tai semmonen vintage. Mä kasasin tämmösen, koska mulla ei ole yhdessä paletissa niinku näitä kaikkia, mitä mä yleensä käytän tosi paljon. Kaikista eri sävyistä, mitä mä oon, niin mun täytyy aina vaihtaa palettia sun muuta. Sen mä oon huomannut, että tätä mä en voi käyttää kulmissani tätä näin. Ja ruskeeta, koska se on ihan punainen. Ja mä yritän olla kylmässä, tai mä tykkään semmoista harmaan ruskeista kulmakarvoista. Niin se, että ne on punaiset, niin punertava ruskeet, en tykkää. Mutta muuten se on silmänmeikissä tosi nätti. Ja tää on tosiaan tämmönen... Ja... Tää on tosi siistiä. Pitää koittaa... Mun mielestä mä näin Tampereella ehkä jossain liikkeessä myöskin. Ja mä ostin huulipunankin, mutta arvaatteko, kun mä en löytänyt sitä nyt mistään. Ja niin mä oon nyt pakannut suurimman osan mun tavaroista sen takia. Tuokin on niin tyhjä, kun me ollaan pakattu suurin osa tavaroista. Ja sitten vielä pidemmälle. Mä olin joskus laivareissulla mun perheen kanssa. Niin sit mä löysin sieltä aivan uskomattoman ihanan hajuveden. Ja se on tämä. Gessi. Ja tää on seductive, mutta näitä on aina inhottava kuvailla. Tää on jotenkin semmonen fancy, mutta kuitenkin semikevyt. Kannattaa käydä tuoksuttaa, mutta tämmönen kultainen, keltainen pullo. Kuitenkin. Tykkään tästä pullosta. Ja sitten vähän lähempää. Nämä on itse asiassa tosi uusia. Eli ostin nyt uuden
Maybellinin Dream Fresh BB-voiteen. Ja tää on light sävy. Lukee tuolla alhaalla. Can you see? Can you see? Joo, siinä lukee light. Ja täällä on nyt sen tää Esengla. Ja mä tykkään tästä. Tää on mulla nytkin. Joku kysyy, että eiks toi nyt on vähän liian tumma, kun mä sitä pistin yhdessä videossa, mutta en mä ainakaan näe mitään sävyeroa. Kai se on sit vaan, että kuinka paksusti sitä pistää. Ja se kyllä vähän totta kai muuntautuu, kun sä pistät sitä ihollesi. Niin tää sävy muuttuu. Mutta ei nyt tietysti, jos sä ostat kaikista tummimman, niin ei se vaan ole silleen huomaalle vaaleen sävy yhtäkkiä. Ei. Vaan sen tää oli jotenkin se muuntautui. Ja sit semmonen, mistä mä oon todella paljon tykännyt, on tää L'Orealin, mutta nyt sit sitä True Match-sarjaa. Ja tää on peiteaine. Ja Perfect Match. Ja ilmeisesti tää oli se joku W123 sävy. Siis oikeesti 123, enkä luettele vaan numeroita peräkkäin. Kun mä en vaan löydä tästä purkista yhtään mitään. Joo. Nyt tuli tosi tyhmä olo. Siis se lukee täällä päässä. Miksi mä en ole ikinä kattonut sitä tuolta päästä? Marion Blondie Moments. Siinä on ykkönen ja Ivory ylläri. Mutta kun mä yritin googletella tästä jotain arvosteluja, niin tietääkseni tää oli ennen semmonen kuin 123. Mutta kaikista vaalein jälleen kerran. Ja tää siis on niin täydellinen. Mä ostan tätä tämänkin jälkeen, kun mä tän saan kulutettua. Toivottavasti ne pitää tän, koska tää on siis aivan uskomattoman hyvä. Ja tää on semmoista, että se tekee semmosen, että hei, minulla ei ole yhtään silmäpusseja. Ainakin mulle, koska mulla on vähän sinisyyttä ja tummuutta. Varsinkin nyt tälleen talvella, kun iho kuivaa, niin tummuus näkyy tosi paljon helpommin. Niin se on mun, tää on ollut semmonen pelastaja, että mä voin leikkiä semmoista Nicki Minaj ihoa, että olen barbinokin. En nyt ehkä ihan, mutta kuitenkin lähellä sitä. Sitten toinen juttu, mitä on, tän te olette varmaan nähnytkin mun monessa videoissa, että mä nykyään vedän kaikki hiukset taakse. Mä ostin glitteristä tämmösen, ja tässä on ihan pienet hampaat. Maksoin joku pari euroa. Mutta tää oli tosi hyvä. Toinen näistä, minkä mä ostin, meni rikki. Ei siis tän tyyliin, se oli semmonen letitetty ja se vaan niinku... Jos teet meikkivideoita, niin ostakaa tollanen. Ja varsinkin kun mulla on tää otsis alkaa taas olla niinku näin pitkä, niin... Ihan hyvä, että se on tollanen. Sit vielä, jos pysytään kosmetiikassa, niin nää on nyt ne jutut, mitä mä ostin teille. Ja tää tulee oleen jossain vaiheessa mun... joulukalenteri arvonnassa, mutta mä ostin ensin tämmösen. Tämä on Vanilla Bliss Shower Scrub and Moisturizer Collection. Ja täällä on, niin kuin näette, täyskokoinen vaniljan suihkukeelikuorinta ja sitten pikkunen putteri, eli siis voi ja käsipesu. Joo. Tämmönen. Sitten mä ostin tämmösen. Ja tää on Cranberry Joy Shower Scrub and Moisture Collection. Sama systeemi. Kuorinta, suihkukeli, voi ja käsisaippua. Jee. Ja viimeisenä. Ginger Sparkle Shower Scrub and Moisture Collection. Ja täällä on ihan samat, mutta vaan inkiväärissä. Ja sit mä sain ensimmäisen joululahjani tänään, tai siis
pari päivää sitten, oliko se nyt eilen, ei, pari päivää sitten, tiistaina, nyt on jo torstai, Marjo. Joo, eli mä sain tämmösen, how pretty is this, tadaa, ja sit siellä lukee Swarovski. Mä en oo kauhean iso hiusihminen, tai siis joo, tykkään mun hiuksista, mutta mä en osaa tehdä niille paljon mitään, ja mä käytän tasoin shampoota ja hoitoainetta. Nyt mä oon lähiaikoina alkanut käyttää myös öljyjä, ja erityisesti mä oon tykännyt siitä, onko se nyt Bonacure nimisestä öljystä. Ja sitten minun kaverini Essi kysyi, että hei, haluaisitko kokeilla Bonacuren öljy, semmoista hiustenhoitojuttua, että hän käyttää niitä. Ja mä olin se, että joo, mä oon käyttänyt niiden öljyä, että se on tosi kiva ja mä tykkään siitä. Niin sitten mä sain joululahjaksi, koska sen äiti on kampaaja, joka on nimeltänsä Teija Eerola. Ja se on parturikampaamo Teija Eerola. Mun mielestä se löytyy Googlestakin, mutta niin Iittalassa. Ja mä voin pistää vaikka tiedon tähän johonkin hienoon paikkaan tai tonne, myöskin tonne alas boksiin. Niin tää on semmonen ilmeisesti, mitä saa vaan parturikampaamoista. Ainakin heiltä saa. Eli lähistöllä asuvat ihmiset sieltä saa ainakin. Mutta kannattaa käydä kaikki parturikampaamot läpi. Ja täällähän on shampoo, Bonacure. Oil Miracle Shampoo Hair Therapy. Sitten täällä on tollanen, joka on Liquid Oil Conditioner. Ja sitten on se itse öljy. Ja siis mä en tiedä, mä oon alkanut, ensin mä olin tästä tuoksusta silloin, kun mä sen öljyn hankin, niin mä olin vähän silleen ja onpa se erikoinen, mutta nyt mä tykkään siitä ihan sairaasti. Ja tai kyllä tosi, niin kuin mä kokeilin tätä nyt eilen. Eli pistetään hiuksia, pestään pois. Tässä on mun ilmavat ja kiiltävät hiukset. Okei, no mä pesin ne eilen, ne oli paljon suoremmat eilen. Kyllä mun hiukset kiiltää, niin kuin näet. Mutta tää oli tosi kiva, ja näissä tosiaan on kaikista mun mielestä samanlainen tuoksu. Sitten mä ensimmäistä kertaa jätin pistämättä hoitoaineen, eli siis mä halusin kokeilla näitä. Ja tää on semmonen mun tietääkseni, eli ravista hyvin ennen käyttöä, koska tässä on niinku öljy ja sitten toi stuff erikseen. Niin kuin näette, aina tulee tämmönen, jos on öljyä tavarassa, niin ne pitää shake. Sitten siitä tulee yhden väristä hetkeksi, sitten ne taas erottuu. Mutta siis tää on suihkuta pyyhekuiviin hiuksiin lyhyihin suihkauksiin, älä huuhtele. Eli siis tää tosiaan jätetään hiuksiin. Tosi kätevää. Koska mä en aina jaksa olla suihkussa niin kauan, että mä pesen kahteen kertaa hoitoaineet pois. Kahteen kertaa hoitoaineet, siis shampoo ja hoitoaine pois. Sitten tässä on myös tää Light Finishing Treatment, eli siis tää on se öljy. Hyvä, kun tässä tulee toi toinen puoli tosta pullosta läpi. Mutta tuossa lukee, että Light Finishing. Näitä on kaksi eri vahvuutta mun tietääkseni. Ja tää on, mulla on tosi paksut hiukset ja ihan hyväkuntoiset. Niin mä käytän tätä ja tätä tarvii tosi vähän niin kuin kämmenelle. Ja sitten mä hieron ja sitten mä puristelen niihin kohtiin, mihin tarvii. Nyt mä en tosin pistänyt, kun mulla oli hoitoainetta. Mutta mulla on myöskin tämmönen nyt kaksi pulloa. Mun ei tarvii hankkia tätä pitkään aikaan. Ja mun mielestä mä oon kuullut muutenkin tästä tosi paljon hyvää palautetta. Ja mun mielestä on se hyvä tämä asetelma. Niin mulla ei ole siis mitään hajua tästä hinnasta. Voin kuvitella, että tää on vähän hintava. Koska no, haloo, kolme täyskokoista tuotetta. Mutta suosittelen kokeileen ainakin öljyä, jos vaan teidän parturikampaamoista löytyy. Tai menkää hakeen Teijalta
Sitten yksi asia vielä ennen kuin mennään vaatteisiin. Mä olen tilannut tuossa pikkasen joululahjoja ja niitä mä nyt en tässä näytä. Mä epäilen, että mä en taida tehdä minkäännäköistä joululahjahaulia, että mitä mä ostin kavereille, koska se on mun ja kavereiden välinen juttu. Että sorry. Mutta mä selailin DeviantArtista mahdollisia lahjavaihtoehtoja. Jos ette tiedä mikä DeviantArt on, niin mä laitan linkin tonne. Ja menkää ihmeessä kattoon, se on paikka missä ihmiset saa jakaa. Siis siellä tehdään tunnukset ja sitten sä voit ladata sinne omia piirustuksia tai valokuvia tai käsitöitä tai ihan siis aivan mitä tahansa. Siellä on tosi monta kategoriaa. Ja mä oon ollut siellä vaikka kuinka monta vuotta. En oo aikaisemmin tilannut mitään. Ja sit mä näin siellä mun yhden kaverin, siis mä olen keskustellut sen kanssa tosi paljon netissä, semmonen ulkomaalainen ihminen. Ja tää on taas mun osoite, mutta DeviantArt. Ja mä tilasin itselleni kalenterin, koska sillä oli aivan niin järkyttävän hienoja kuvia. Ja älkää nyt olko mitenkään outoja tästä, koska tässä on tää kalenterin kansi, joka on myös muovipussissa vielä. Tää tuli jonkun viikon vai... Eikö mä tilasin näin 30 päivä. Joo, eli semmonen pari viikkoa meni, että tuli ja näin tuli ihan Amerikoista asti. Niin Josefine Jönsson. Sen kalenteri. Ja siis sen takia mä sanoin, että älkää olko pitäkö mua mitenkään outona. Mä olen ihan hetero. Mutta mä arvostan tosi hyvää valokuvaustaitoja. Valokuvauksen muokkaustaitoja, kauniita ihmisiä ja niin edespäin. Joten sen takia mä otin tän. Plus mä ajattelin, että Jaakko voisi tykätä tästä edes jonkin verran. Niin ei sillä, että lesboja vastaan olisi yhtään mitään. Mä oikeesti suvaitsen ihan kaikki, mutta toivoisin, että ette tuu huutelee jotain turhia tänne sen takia. Ihan vaan sen takia, koska ihmiset on niin kapeakatseisia nykyään, että ne ei voi ymmärtää, että mäkin voin tykätä naisen ulkonäöstä. Ei tämä nyt mikään pornokalenteri ole, mutta kuitenkin. Tämmönen on tosiaan kansi. Sitten täällä takana on kaikki semmoset pikkukuvat niistä kuukausista. Ja mun mielestä on aivan järkyttävän ihana. Mä en tiedä, tää on varmaan kaikissa sama tää, ilmeisesti tää kalenteripohja. Mut sit sä voit niinku ite pistää omat piirustuksesi tai kuvat tähän. Ja tässä on tammikuu ja sitten siinä on päivämäärät. Toki niissä ei ole minkäännäköisiä nimiä. Siinä on viikonpäivät. Se tässä on vähän tyhmää, että täällä on sunnuntai ekana, mutta minkäs teet, kun jossain tehdään kalenterit silleen. Helmikuu. Look how pretty. Maaliskuu. Voi kun itekin pystyis pitämään tommosia lateksiasuja. Ei tällä krovalla. No vaan niin siistiä, en mä oo sen tyylinen, mutta jotkut on semmosia vaatteita, mitä mä oon aina silleen, jos mä oisin ton tyylinen ihminen, siis niinkun, jotkut asiat vaan on semmosia, että sä et voi, tai mä en koen, että mä en pysty pistämään niitä, koska mä tuntisin itse niissä silleen, mä katsotaan oudosti sun muuta. Sen takia mä sanon, että jos mä oisin ton tyylinen, niin mä voisin pitää. Maaliskuu. Hyvin simppeli. Sitten tulee toukokuu ja tätä mä tarkoitin. Nyt sitten. Mun mielestä on tosi nätti nainen. Tää on tämmönen pin-up-tyylinen. Rehevä nainen. Senkin takia mä tykkään tästä. Sitten kesäkuu. Vähän erikoinen kuva kesäkuulle. Tää on tää kansikuva. Silleen. Olisi ehkä odottanut jotain vihreämpää. Ja heinäkuu.
Tämä on aivan järkyttävän nätti kuva. Elokuu. Jälleen kerran. Pinup. Ja siis toi hiusten väri, toi kasvojen luusto, nää tatuoinnit, voi luoja. Mä en ite myöskään oo semmonen ihminen, että mä ottaisin ikinä noin paljon tatuointeja. Mut mä tykkään semmosen näköisistä ihmisistä. Missä me on siinä elo? Syys. Taas tämmösiä nahka-asuja. Nahka-alpeita. Siisti meikki. Tässä on myös lokakuu. Ja siis jälleen kerran tää on tää sama nainen. Tää oli mun mielestä niin siisti, sillä oli muitakin kuvia tästä. Mut siis toi maski on järkyttävän ihana. Punaiset hiukset. Mä en vaan niitä jaksais värjäädä sitä joskus pois, mutta mun mielestä punaiset hiukset on niin siistit. Tatuoinnit jälleen kerran. Ja sit kun täällä on ketun häntä täällä, niin tästä tuli joku toinenkin aivan järkyttävän siisti. Tää oli oikeastaan, se kuva oli semmonen, että mä haluun ton, jos toi on tuossa kalenterissa, niin mä haluun sen kalenterin, koska tää oli mun mielestä niin siisti idea ylipäätänsä. Marraskuu, siis tääkin on ihana. Kattokaa näitä housuja. Sitten niinku toi tyyli, tää on vähän steampunk-tyylinen tai semmonen vintage-tyylinen. Tässä mä kattelen vain itteni. Ja sitten tää, ai, joulukuu. Tääkin on siis, kattokaa nytten. Tän te ootte saattanutkin huomata, mutta Tiia antoi mulle tän. Maailman suloisin sormus. Tämmönen jopa pikkunen. Sitten mä myös ostin tuoksukynttilän, kun mä niin paljon niistä vaukkosin, että kun ei Suomessa ole. Niin sit mä menin kokeileen, että kun oli semmonen mahdollisuus, että osti kaksi tämmöstä. Tää on nyt jo aika paljon käytetty. Mut siinä oli tommosia aaltoja. Ja nää on niitä, onko se Eric, niin tota, tää on semmonen kukkaistuoksu. Mä tykkään ihan sikana. Kun osti kaksi näitä, niin sai divani sisustuslehden Tokmanilta. Niin mä ostin näitä kaksi. Ja tää yksi on poltettu täällä. Mun mielestä on tosi tosi kiva. Wow. Tää on niinku mega iso. Mutta tää taittuu tänne, luojan kiitos. Niin. Tää on Kubuksesta. Mä ostin tän, kun siellä oli joku osta kolme, maksa kaksi näistä pipoista ja huiveista. Ja sormikkaista tai tumpuista. Mä ostin sit sormikkaita, semmoista, missä oli mustat ja sit on huivin väriset. Ja se huivi on tällainen. Sitten siellä oli tosiaan ne hansakkaat, niin ne oli tän väriset ja mustat. Ja tän villapaidan mä ostin H&M:ltä. Tää oli se joku Lana Del Rey juttu siellä. Eli tässä on tämmönen kuviointi edessä. Ja tadam, onks täällä selässäkin. Tää saa mut näyttää isommalta mitä mä oon. Just tän takia mulla oli pipo päässä. Joo. Mutta who cares, tää on tosi lämmin. Kyllä tää vähän kutittaakin, mutta silleen niinku tykkään tästä tosi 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 paljon. Ja käytänkin tätä nyt syksyllä tosi paljon. Tää oli sen jonkun, meinaisin heittää 15-20. Sitten semmoinen, mitä mä ostin myöskin tuossa syksyn lopulla kautta talven alussa, on tämmöiset kengät. Nää on Dinskuusta ja kokoa 38.
tosi pitkät, nämä on silleen vähän vaille polveen asti mulla. Ja näissä on vetoketju tässä. Ja sen takia mä ostin nämä, ne oli sen joku tyyli 59 tai jonkun vastaavan, eli 60. Mutta sen takia mä ostin nämä, koska mun vanhoissa, jotka on kestänyt sen parisen vuotta, saappaat, mitkä mulla on aina, niin niissä on itse asiassa jostain syystä kulunut niin pahasti tämä vetoketjualue, kun niissä se menee koko matkalta. Et niissä on toisessa tosi paha reikä ja tässä vieressä. Joten mä olin silleen, että fuck it, nyt mä ostan uuden. What's up? Nyt mä näytän taas sieltä vanhalta itseltäni, mikä oli kaikissa muissa videoissa. Ennen kuin mä kasvatin otsiksen. Kasvatin. Joo, leikkasin. Sitten mä ostin pahoitteleen pallokuosit Veromuodan Basic tämmösen vaaleen topin ja sitten myöskin tämmösen mustan samanlaisen. Ja ihan vaan sen takia, että mä saan asioiden alle jotain. Ja siis nämä topithan maksaa sen 11,95. Juurikin tätä tarkoitusta varten mä ostin ne, eli tää on valkoinen toppi, missä on nyt sit alla se valkoinen systeemi ja mulla on täällä kultaiset yksityiskohdat. Tämmöset. Glittaa, glittaa, glittaa. Tosi kiva näyttää tämmöset lökerit jalas. Mutta nämä on tämmöset leikkaussysteemit. Ei mitään takana, mutta glitteriä. Senpä takia mä tän ostin. Ja tää on aika paksua kangasta, joten senkin takia mä tykkään tästä. Ja tää oli Ideaparkin New Yorkerista hinnalla 14,95 ja se oli Amisu Jutskaa. Hi. Joo. Sitten mä ostin tämmöset housut. Eli siis tää on myöskin Vilasta. Nää on paha sanoa minkä nimiset. Nää on tämmöstä stretchiä. Tosi paljon. Ja viininpunaiset. Mä tykkään näistä tosi paljon. Nää kapeneen puntteihin. Ja tosiaan venyy hyvin tosta kohti, joten näistä mä tykkään. Sitten takaisin tälle tasolle. Mä ostin myös Peplumin. Tää on mustaa pitsiä ja sit täällä on just se musta perustoppi alla. Mutta tämä musta pitsi Peplum on 21,95. Ja sit mä ostin vielä tähän päälle. Tää oli sitä osta 3 maksa 2. juttua, niin kyllä, pitkähihaisen boleron. Ja tosiaan hinta oli sen 24,95, mutta tää oli se 3 kaaren hinnalla. Semmoset oli Vilasta. Ja koska me tykätään Peplumeista, tai siis minä tykkään, niin mä ostin myös tämmösen punaisen Peplum-hameen, joka mulla on myös mustana. Ja se on Mangosta. Ja 19,95 oli silloin, kun mä sen ostin. Ja tästä on aikaa. Noi vilajutut mä ostin kerralla ja se oli ihan kamalaa, koska mä menin tasan ostaan.
tuota pitsipaitaa ja sitten se myyjä oli silleen, haa, mutta sinne alle saa tän. Ja sitten täällä on tämmönen kaksi tuotetta, kolme tuotetta kahden hinnalla ja sitten tohon sopis vielä noin viininpunaiset housut ja sitten mä olin silleen, no mun allit ja sitten se oli silleen, että no ei pitkä hiasta vaan asta paleroja. Ching. Foto villa. Nolla. For Mario. Mario. Mutta tää on ostettu aikoja sitten. Mä oon vähän säästellyt sitä, että mä pistäisin sen nyt jouluna. Ja sit siihen mä ostin huomatelmalta siihen tähän tämmösen mustan vyön, koska no mun allit ja musta bolero. Ja sit jotenkin tää on niin punainen, että mä olin silleen, että mä tarviin tähän jotain. Kaveriksi plus mulla on mustia kenkiä aika lailla. Ja se syy, miksi mä ostan peplumia on se, että kun multa nyt sattuu löytyy noita muotoja, niin sitten mä ajattelin, että jos nää kerran palvelee sitä tosi hyvin, niin miksi mä en ostaisi. Mutta toisaalta joku taas ajattelee, että tää korostaa vähän liikaakin ja mä oon itekin vähän sitä mieltä, että ehkä tää on vähän liian... Hello, I have curves juttu, mutta mulla ei ole mitään tämän väristä, joten mä ostin. Sorry. Joo, yes. Mut siinä oli ne kaikki ostokset. Joo, nyt se pysyy. Eli joo, tää oli tässä tää mun big ass hauli. Ja tota... Mun tietäkseni mä en oo ostanut mitään muuta sitten näiden lisäksi kuin paljon joululahjoja. Toivottavasti te nyt tykkäsitte tästä videosta. Mä en kauheasti näitä tee, kun ei mulla kauheeta. Sensuroidaan nyt vähän. Niin. Kun näitä mä en vaan tee, kun en mä ostele. Mulla ei ole sinänsä varaa, ja jos on, niin mä ostan sille mieluummin ruokaa. Ja sisustustarvikkeita. Jep. Ja niin ne tulee varmaan mennä tulevaisuudessakin. Mutta toivottavasti te tykkäsitte nyt tämmöistä poikkeuksellisesta vaate kautta kosmetiikkaa. Synnyt, mutta mä haluan silti tehdä videoita. Padään! Onneksi on vapaa päivä huomenna. Jee. Yeah. Ako and me with mustache. Mario the handyman. Tajua. Miten mä saan tästäkin joku kuvan? En mitenkään. Otetaan joku hieno kuva. Hello. Oui, oui.